Markkinointitavoitteet, osa 2. Hinnoista päätettäessä on ratkaistava lukuisia asioita, jotka vaikuttavat suoraan yrityksen kannattavuuteen ja asiakasryhmien tavoittamiseen. Hintapäätöksiä ja sitä kautta hintatavoitteita laadittaessa on huomioitava seuraavat tekijät. Yksi perusvalintoja on hinnoittelupolitiikan määrittely. Se on olennainen yrityskuvapäätös ja sen avulla luodaan hintaimago. Saatavuustavoitteet voivat olla hyvinkin erilaisia eri toimialoilla. Kaupan ja palvelualoilla tärkeitä tekijöitä ovat yleensä ulkoinen ja sisäinen saatavuus. Kaupan saatavuustavoitteita voi laatia seuraavien kysymysten avulla. Millaisia tavoitteita sijaintiin ja aukioloaikoihin liittyy? Kuinka helposti myymälään päästään eri kulkuneuvoilla? Entä pysäköintimahdollisuudet? Minkälainen on myymälän sisäinen tuotejärjestys ja asiakaskierto? Entä esteettömyys? Millainen on henkilökunnan saatavuus ja palvelualttius? Entä kassojen läpäisykyky? Markkinointiviestinnän tavoitteet liittyvät sen 4 osa-alueeseen: mainontaan, myyntityöhön, suhde- ja tiedotustoimintaan ja myynnin edistämiseen. Joskus mainonta on tarjousilmoittelua, mutta yleensä kuitenkin se on kampanjointia, joka on suunnitelmallista. Kampanjoiden tavoitteena voi olla myynnin lisääminen, tuotteen tai yrityksen tunnetuksi tekeminen tai yrityskuvan parantaminen. Kun laaditaan myyntityön tavoitteita, on pohdittava, pystyykö tuotetta myydä itsepalvelun periaatteella vai vaatiiko se aktiivista myyntityötä? Tämä vaikuttaa myyntihenkilöstön valintaan ja osaamisvaatimuksiin. Myös henkilökohtainen myyntityö on tuloshakuista toimintaa. Suunnittelun yhteydessä myyjille asetetaankin erilaisia tavoitteita, muun muassa seuraavia. Myynnin edistämisessä toimivia mittareita on esimerkiksi kampanjan ja messuosaston huomaaminen tai tunnettuusprosentti jakeluportaassa tai loppukäyttäjien keskuudessa. Hyviä PR-mittareita ovat esimerkiksi kirjoitusten määrä julkisuudessa, palstamillimetrit ja minuutit eri medioissa. Ne kuvaavat tiedotusvälineiden kiinnostusta. Asiakkaiden keskuudessa esimerkiksi kampanjoiden huomioarvo on hyvä mittari. Asiakastavoitteet liittyvät siihen, millaisia asiakkaita yritys tavoittelee ja miten se haluaa kehittää asiakassuhteitaan. Myyntiä voidaan lisätä hankkimalla uusia asiakkaita tai lisäämällä myyntiä olemassa oleville asiakkaille. Uusasiakashankinta tulee tarpeen esimerkiksi silloin, kun asiakkaita on menetetty. Kuitenkin edullisempi ja kannattavampi tapa on lisätä myyntiä nykyisille asiakkaille. Myynnin lisääminen kehitettävien asiakkuuksien kohdalla tapahtuu taas siten, että heidän asiakasuskollisuuttaan pyritään vahvistamaan. Lisäksi kannattavuutta voidaan parantaa lopettamalla kannattamattomat asiakassuhteet. Created using Powtoon.